Jes, terve kaikille. Mä oon Salla Vainionpää. Mä oon LinkedInin partner manager Suomessa. Ja mä halusin tämän puheenvuoron käyttää itse asiassa tämmöisenä keskustelumuotoisena. Helin kanssa tehdään paljon yhteistyötä ja mä toivon, että te pääsette myös osallistumaan tähän, koska mä veikkaan, että on paljon kysymyksiä. Niin viestiseinä.fi kautta Fonecta, siinä ei ole mitään salasanaa, niin sinne voi laittaa. Henkilökohtaisesti omavaltaisesti moderoin niitä myös sieltä sitten. Mutta tosissaan keskeyttäkää ja kysykää, jos ette kehtaa livenä, niin sitten viestiseinän kautta. Yksi asia, mistä mä haluan keskustella Helin kanssa, me tehdään aika paljon yhteistyötä, siis B2B-puolella varsinkin, ja nyt itse kun vastaan linkkarista, niin ihan puhtaasti se, että miten LinkedIn ja B2B-data kietoutuu yhteen sun näkökannalta? No, mun on pakko sanoa, että mä teen aika paljon B2B-asiakkaita. Meillä siis Dentsu Networkissa on semmoinen 260 asiakasta. Meidän mediatoimistoissa Karatissa ja Viseumissa on molemmissa kymmeniä B2B-asiakkaita. Ja yksi semmoinen, niin kuin, mihin me ollaan tosi strategisesti niin kuin, käytetty todella paljon LinkedInia, on InMail-ratkaisut, jotka on toiminut ihan hullun hyvin, niin käytetään niin vähän täällä markkinalla, että se on vieläkin semmoinen tosi uutuusarvoinen. Kaikki uusi aina toimii, eikö niin? Video nyt, kun se on vielä uutta, niin toimii ihan hullun hyvin. Ylipäätään siis sen oikean kohderyhmän tavoittaminen. Ei me olla niinku mistään muusta kanavasta saatu niin tarkkaan niinku tätä B2B-kohderyhmää meidän asiakkaille kiinni kuin LinkedInistä. Se erikoiskohderyhmät ja erikoiskohdennukset, niin kuin senioriteetti ja skillsit, mahdollistaa sen ihan eri tavalla kuin missään muussa sosiaalisen median kanavassa. Katsotte, kukaan tähän nyt mitään väliin. Mutta itse asiassa tuosta, kun sanoit muista sosiaalisen median kanavista, niin yksi on se, mitä multakin paljon kysytään, että miten LinkedIn suhtautuu sitten muihin sosiaalisen median kanaviin, koska mikäänhän ei toimi yksin, kaikille oma funktionsa. Mä saarnaan siitä paljon, että LinkedIn on ei kissavideoita niin sanotusti paikkaa, paitsi Musti ja Mirri, koska loppukäyttäjä, se on tärkeä asia. Mutta miten teidän näkökannasta, kun asiakkaalle plänätään tai muuta, niin mikä siellä nousee, onko jotain, mikä nousee esiin tai muuta? Kyllä mä haluaisin sanoa, että kyllä mun mielestä kissavideotkin voi olla ihan hyvin LinkedInissä. Mun mielestä siis niin kuin vapauttakaa LinkedIn oikeesti. Siis mä sain kesällä ihan hervottoman raivokohtauksen, kun eräs rakas kollegani, sosiaalisen median asiantuntija, rupesi niin kuin suotsii LinkedInissä tällaista keskustelua, että let's keep it professional. Ja niin kuin ikään kuin määrittämään sitä, että mikä on sallittua LinkedInissä. Taistelkaa sitä vastaan, älkää hemmetti soikoon, niin kuin luottako tollaisiin vääriin profeettoihin. Kyllä LinkedIn on ihan samanlainen dialogikanava kuin mikä tahansa muukin. Siellä on enemmän B2B-päättäjiä, niin kuin tästä nähdään. LinkedIn ja Twitter ylikorostuu ihan selkeästi, kun me puhutaan B2B-ihmisistä. Mutta kun se B2B-ihminenkin, kun se on ihminen, eikö niin? Sitä kiinnostaa ihan samanlaiset asiat. Plus muistakaa, että kun nämä sosiaalisen median kanavat on rakennettu dialogikanaviksi, ei mainosalustoiksi, niin siellä toimii niin kuin usein ne aika lailla samat asiat, mitkä toimii hyvässä sisällössä. On, toi on siis yksi tosi tärkeä se, mitä mä sanon aina, että kaiken takana on sisältö. Että ehkä se, että miten se muotoilee tai millä mindsetillä mä käytän. Mä räplään itse ihan yhtä lailla Facebookiin, linkkariin, Twitteriin, pitkin päivää Instagramiin. Katon kaiken mahdollisen ja yritän, niin kuin, mä oon siis super surkea olemaan itse aktiivinen missään kanavassa. Mä oon ehkä LinkedIniin postannut viimeksi kuukausi, puolitoista sitten joo, että mulla ei frekvenssi pysy kyllä yhtään niinku hanskassa, niin sanotusti homma. Mutta yksi, mitä me ollaan huomattu, se, että mainonta hyväksytään paljon paremmin. Tämä on itse asiassa Helin omislaide Dentsun tutkimuksesta. Mutta yes, se on niinku, mun näkökannalta on se, että koska se on aidompi ympäristö, koska sun on pakko esiintyä omana itsenäsi, sulla ei voi olla kissan kuvaa profiilikuvassa tai hassun hauskaa lempinimeä, niin se rajoittaa keskustelua. Onks tullut mitään asiakkaalta kommentteja, että jos on esimerkiksi organisia postauksia yrityksellä, että jos on keskustelua siellä, että minkälaista se on tai miten siihen reagoidaan? No en mä niin kuin näe, että se hirveästi eroaisi mistään kanavasta. Et siis se, mitä tämä, niin kuin mä sanon muutaman sanan tästä tutkimuksesta, eli me ollaan tosiaan markkinointiviestinnän konserni, meillä on semmoinen 220 työntekijää tuolla, ja me tehdään Suomen laajinta kuluttajatutkimusta, missä on myös B2B-päättäjät mukana aina kahden vuoden välein. Ja tämä on ihan tuoretta dataa tältä kesältä nytten. Ja tämä näyttää siis sen, että kuinka LinkedInissä viikoittain käyttävät
ihmiset suhtautuu mainontaan versus koko väestö, kaikki 15-74-vuotiaat suomalaiset. Ja me huomataan tästä, että he ovat huomattavasti digitaalisempia. He niin kuin hyväksyy ja tykkää niin kuin digitaalisista alustoista ja myös mainonnasta. Ja ottaa sitä todella mielellään vastaan. Huomaatte tämän mun ihan viimeisen datapointin täällä, I would be lost without social media, niin toi on itse asiassa ihan hemmetin suuri osa, 23% muistaakseni on toi tarkka luku, jotka kokee, että olisivat aivan hukassa ilman somea. No kyllä mä tiedän muutaman saarnaajan sieltä, jolla varmaan loppuisi business kesken, jos no, ei olisi linkkarit. Okei, sitten ehkä mainonnan kautta siihen yksi tämmöinen mun lempisaaran aiheita, mittaaminen, mistä minä haluan keskustella, ja mä toivon, että täälläkin halutaan keskustella. Mulla on tämmöinen säästöpossun kuva tuossa. Tämä on semmoinen asia, mihin mä törmään jatkuvasti, eli se koetaan se markkinointikuluksi, eikä niinkään liikevaihdon kiihdyttäjäksi. Ja tuossa on itse asiassa LinkedInin omasta tutkimuksesta, että vain 18% B2B-markkinoinnista kokee, että ne voi mitata onnistuneesti ja tarkasti roita. Miten te vedätte, niin kun, mä tiedän mitä mä teen asiakkaiden kanssa, kun mä väännän tästä kättä niin sanotusti, että mä en suostu ikinä puhu pelkästään markkinoinnin kanssa mistään asiasta. Miten ne keskustelut näkyy teidän päässä? No mä sanoisin, että yksi yleisimpiä asioita, joita mä joudun mun kollegoiden kanssa käymään meidän B2B-asiakkaille läpi, on se, että ootko puhunut teidän liiketoiminnan kanssa? Et ootko käynyt kysyä sieltä? Ootteko jutelleet? Ootko mennyt sen yhden siilon yli? Että ihan käynyt kysymässä sieltä liiketoiminnasta, että miten he näkevät tämän asian? Ja usein vastaus on ei. Siis ihan oikeasti. Ja nyt puhutaan siis kuitenkin Suomen merkittävimmistä mainostajista. Ja tämä on jotain niin surullista, että tähän mä toivon, että saadaan niinku pian loppu. Ei markkinointiyksikkö yksinään pysty niinku varsinkaan B2B:ssä tätä hommaa niinku rokkaamaan. Kyllä se täytyy olla ihan saumaton yhteistyö ehdottomasti sen bisneksen kanssa. LinkedInissähän on se hassu puoli, että LinkedIn on myös kanava, joka saattaa yrityksessä olla vähän väärässä organisaatioyksikössä. Ja no, sekin tosi usein viestinnässä, jos sielläkään. HR:ssa, tosi usein. Ja sitten jos se on ikään kuin siltä markkinointitiimiltä livahtanut sinne HR:ään tai viestintään, niin sitähän se vasta vielä ongelmallista onkin, eikö niin? Sitten sulla on kaksi siiloa murrettavana, ei vaan yksi, vaan kaksi. On, ja sitten yleensä tähän tulee vielä mukaan myynti, joka on sitä mieltä, että social selling kattaa kaikki toimenpiteet LinkedInissä, mitä tarvitsee tehdä. Kyllä. Ja valitettavasti kun se ongelma on siinä, että eihän se niin kuin myyntipomokaan siellä rassukka ymmärrä, että mitä teistä markkinoinnista on mitään hyötyä, ellei te puhu heidän kanssaan samaa kieltä. Jos te menette sinne puhumaan, että me saatiin tällainen potentiaalinen reachi jollain vaikuttajalla, tai te menette puhua sinne, että me saatiin näin paljon tykkäyksiä tällaisella somejutulla, niin luuletteko te, että kovin kauan kukaan liiketoimintaihminen teitä kuuntelee? Ei. Mutta kun te menette sinne ja sanotte, että hei, mulla olisi sulle liidejä, ja B, mulla olisi sulle dataa, niin rupeeko pikkasen tulee kavereita liiketoiminnasta? Alkaa muuten. Teidän niin kuin arvostus markkinoinnissa nousee sen firman sisällä ihan uusia ulottuvuuksia. On, mutta tämä on siis tälleen suutarilapsillekin niin sanotusti klassisesti. Siis me niin kuin rukataan ihan urakalla kanssa tätä samaa hommaa kuntoon, koska se on siis läpileikkaus siis koko yritykseen ja se on niin, sanotaanko, että se on semmoinen aika massiivinen hyppy tuntemattomaan, kun siihen lähdetään ja se, että miten semmoista lähtee niin kuin perustelemaan. Mutta toi on ihan totta se, että millä tasolla sä raportoit asioita tai mittaat niitä, niin sillä on hirveästi merkitystä. Ja sen tietää, että datalähteitä on 1 016 000, tai sen tulkinta järkevästi on hyvin, hyvin haastavaa. Eli siinä kohtaa mä aina kannustan tätä, että puhukaa myynnille. Myynti on hyvä indikaattori. Eli täällä, koskevatko mainosluvut hyväksyy mainontaa, LinkedIn-mainontaa vai kaikissa somekanavissa? Nämä on siis erikseen siis ne ihmiset, jotka käyttävät aktiivisesti viikoittain LinkedInia, niin heiltä on kysytty siis nämä arvoväittämät, että mitä mieltä he ovat ylipäätään niin kuin digitaalisesta mainonnasta. Tämä on vastaus siihen kysymykseen. Okei. Okay. Yes. Sulla nyt liikaa. Mä tarvin lisää käsiä tai jotain lonkeroita kasvattaa tai jotain muuta.
Jes, tässä on tämmöinen mun lempihaasto, ihminen on laiska, ja tämä perustuu ihan puhtaasti tuohon mittaamiseen, koska asioita on lähtökohtaisesti paljon helpompi tehdä helpon kautta kuin vaikeimman kautta, ja se on just tätä liiketoiminnan niin kuin pääyksiköiden kanssa keskustelua. Yksi tämmöinen väittämä mulla tämmöinen, että budjetin allokointi cost per lead perusteisesti, se on tosi tosi helppoa, mutta mä väitän, että se on väärin. Budjetin allokointi taas revenue per lead, niin se on supervaikeeta, mutta se on oikein. Siellä voi siellä viestisenä kautta äänestää asiasta, jos haluaa, että mitä mieltä olette. Mua kiinnostaa sun mielipide. No, mä oon tietenkin, kun mä oon tämmönen liiketoimintauskovainen markkinointihenkilö, niin mä uskon tähän oikealla olevaan vastaukseen. Tää vaatii usein sen, että pitää olla se customer lifetime value aika tarkkaa tiedossa. Ja aina kun mä sanon CLV, niin yleensä kaikkien markkinoijien niin kuin jotenkin sille ilmeet menee silleen. Ja varsinkin liiketoiminnan ilmeet menee ja analyytikkojen ilmeet, koska se on oikeasti se on aika isoja prokkiksia ja niiden laskeminen voi olla vähän haastavaa. Ja varsinkin jos sä teet siitä haastavaa, jos sä päätät laskea niin kuin 5 vuoden, 10 vuoden todella tarkkaan, niin kyllähän ne CLV-projektit, niin ne saa pullahtaa aikamoisiksi. Mutta mitä jos sä päättäisitkin vaan, että okei, että mulle tässä nyt tässä markkinointitarkoituksessa riittää vaikka, että meillä olisi 1 vuoden CLV, ja me lasketaan se jollain markkereilla, ja me lasketaan se seuraavana vuonna niin samoilla markkereilla. Meillä olisi edes yksi luku, joku luku, jota kohti lähtee optimoimaan. Sen jälkeen tietenkin sitten myynnin hit rate on yksi mikä pitäisi olla kanssa tiedossa. Teidän täytyy oikeasti puhua sen liiketoiminnan kanssa, sen myynnin kanssa. Et niin kuin mä itse kyseenalaistaisin, että et pitääkö meillä ihan hirveän monessa B2B-yhtiössä olla niin vahvasti myynti ja markkinointi erikseen. Miksei ne voisi tehdä paljon. Jos ne on erikseen, niin miksei ne istu yhdessä? No koska joo, se ratkaisee niin kuin monta ongelmaa. Ja sitten päädytään klassiseen markkinointi ja viestintä tietenkin yhteen myös. Ei. Pois se minusta. Yksi kysymys tuli, että mistä johtuu, että ei esitetä konkreettisempia tuloksia CFOille ja mitä näiden konkreettisen tulosten tulisi olla? No mistä se johtuu, jos niitä ei ole? Jos et saa laskenut niitä niin, oikeasti, jos niitä euroja. Niin mitä sä esität? Niin. Sitten sulla on niitä jotain markkinointi qualified leadsejä ja päästään cost per lead ja niin. Sitä on hankala esittää. Jos sulla olisi yhteinen, ota ihan kohta, jos sulla olisi yhteinen tavoite, myynnillä ja markkinoinnilla olisi yhteinen tavoite, vaikka vuositavoite, vaikka saada tietty määrä just MQL, niin sittenhän te puhuisitte koko ajan samaa kieltä, ja sitten se CFOkin rupeisi pikkuhiljaa ymmärtää teitä. Mikä kysymys oli? Ei osakaan. Se on just niin. Ei osakaan, koska mehän höpötetään niistä meidän tykkäyksistä ja just niistä ihme potential reacheista ja kaiken maailman höpönpöpöstä. Niin ei mikään ihme, ettei me istuta siellä kulmahuoneessa. Yes. Mun pollitulokset sanoo, että 90% on samaa mieltä tästä. Mahtavaa! Voitaisko me saada joku lupaus aikaa, että oikeasti kans teette tälle asialle jotain, ettei tää nyt jää vaan niinku puheen tasolle. Me voidaan tulla saarnassa toimistolle lisää ja huutaa kahdestaan. Kiitos kaikille.